Maiden ja Slayer. Lakatunut luku elää. Metalli ei koskaan kuole. Taiva suri mua. Lava tulee sanoi hua. Pasarit hakkaa saunin murskaamaan. Kitarat iskee kuin lukkonen taivaasta. Savut täyttää ilman metalli syntyy uudestaan. Kultaiset vuodet. Maiden ja Slayer. Kasvan luku kun elää. Metalli ei koskaan. Levyarvostelun pariin ja aloitetaan tällaisella bändillä kuin Body Count, yhdysvaltalainen yhtye. Body Count on yhdysvaltalainen thrash metal yhtye, joka on perustettu vuonna 1990 Los Angelesissa. Sen laulajana toimii Ice-T, joka oli myös mukana perustamassa yhtyettä kitaristi Ernie Siin kanssa. Joo, ja Ice-T hän on erittäin kuuluisa, ehkä legendaarinen räppäri myös, ensimmäisiä näitä niin sanottuja old school räppäreitä ennen Tupakia ja Eminemiä ja kumppaneita. Astin yhtyeessä laulaja kirjoittaa sanotukset useampi kappaleisiin ja kitaristi Ernie Siin on vastannut sävellyksistä. Yhtye vuonna 1992 julkaistu ensimmäinen albumi nimeltään Body Count. Yhtyeen viimeisin albumi oli Carnivore, ilmestyi 2020 ja nyt on sitten uusin levy ilmestynyt, joka on nimeltään Merciless, eli armoton. Ja itselläni on sen verran Body Countin tuttu, että edellisellä levyllä oli erittäin hyvä cover-biisi Slayerin Raging Bloodista, joka oli todella loistavan kuulonen. Ja siis kyllähän Body Count on kuullut ennenkin, niin kuullut Fakti Police ja näitä biisiä, mutta en ole sille hirveästi. Todella pidän kyllä aistiin myös tuosta räppipuolesta sitä vanhan niin sanottu gangsta kummisetänä tunnettavana kaverina, mutta tämä nyt uusin Body Count, niin tällaisen alun, joka julkaisi niin kun jälkeen yhtiön julkaisi muutaman pitkän lisää, eli vuonna 2020 julkaisun Carnivoren jälkeen. Merciless on seuraava askel aistille ja hänen bändikavereilleen. Muutama kappale on armoton Psychopath Purge, eli Merciless Psychopath Purge on ollut semmoista anttoa jo esimakua tuossa kesän korvilla, mitä odottaa. No, Body Count on sinänsä siis tulkinnassa tällaisessa klassisessa omassalaisessaan thrash metal historiassa. Integration on albumin ensimmäinen kappale, se on enemmän semmoinen intro kylläkin, jossa on hyvinkin kerronlainen laulu. Avauskappaletta seuraa jo tuttu nimikkokappale, joka on sitten synkkä aloitus, jossa on mukana myös kaikki tyypilliset Body Count-kliseet. Kappale tuo levottomuuden tunteen ja asettaa levyn sävyn villin raivoisa matka jatkuu. The Purge perustuu sitten taas samannimiseen TV-sarjaan. Siinä on Cannibal Corpsen laulaja Corpse Vinker tukena kappaleessa, siis laulamassa Aistin kanssa. Eli aggressiivinen ja kovaa iskevä tuhoava kappale iski suoraan. Niin sanotusti tulee päin kasvoja. Seuraavaksi tulee sitten Psychopath, joka on uhkaava tunnelma, ja siinä on sitten semmoinen Fit for, jossa on Fit for an Autopsy Joe Bat lisää synkkää murinaa, eli siinä on taas lisää laulaja myös mukana tässä. Ja yksi levyn nopeammista kappaleista, Life Forever, joka saattaa olla semmoisia vähän
viittauksia. Siinä on sitten taas vieraslista pitenee, kun Howard Jones Kilpitsi Engavesta liittyy mukaan tässä biisissä huutaen muutama säkeistö, mikä tekee kappalasta vieläkin aggressiivisemman kuin se on jo. Yhdessä melko puhtaan kertosäkeen kanssa kappale heijastaa jotain kontrasteja, jotka lisäävät jännitystä. Punkin ja hardcoren vaikutteet heijastuvat kappaleissa, kuten Drug Lords, ennen kuin sitten on taas World War, alkaa lyhyellä puhutella sanat sarjalla. Kappale nimi puhuu puolestaan ja osoittaa tämänhetkisen epävarman hauraan tilanteen maapallolla. Siinä puhutaan Pohjois-Koreasta, Amerikasta, Venäjästä, Ukrainasta. Eli me päästiin vähän tunteellisesti siinä sen, että miten häntä niin kuin ottaa pattiin nämä sodat. Bodycountilla kesti hetken saada Mercedes valmiiksi, mutta tulos on vaivanarvoinen ja tyypillistä rapin ja metallinen hardcore ja punkin fuusion sekoitusta, joka tekee Bodycountin musiikista erottuvan, joka kestää niin kuin nämä kappaleet loistossaan, eli avautuvat kyllä heti. Ja minä annan tälle Bodycountin Mercedes-levylle niin 4/5. Tämä on erittäin hyvä, sanotaan, trapin ja metallin ja thrash metallin sotkettu, mutta kyllä Bodycount Mercedes niin 4/5. Suosittelen lämpimästi kaikkia kuuntelemaan tämän levyn, niin tietää sitten, että mistä se on, mutta niin kuin nerokkaasti ajatellen, niin sanotuksessa ja lyrillisesti, niin Ice-T on kyllä jotenkin, se vaan osuu tähän ajankohtaan ja tähän maailmanmenoon. Eli Bodycount ja Mercedes 4/5. Siinäpä se oli ensimmäinen sunnuntain levyarvostelu.